Tervehdys. Ilkka tässä juttelee. Tässä videossa katsomme, kuinka 4 korttia saadaan mukavasti yhdelle arkille ja sitten tulostettua. Jotta tämä olisi mahdollista, tarvitset Photoscape-kuvankäsittelyohjelman ja korttipohjan. Heti tämän videon alapuolelta olevasta tekstistä löydät web-osoitteiden linkit, joista tarvittava materiaali on ladattavissa. Niin Photoscape kuin korttipohjat ovat ilmaisia. Aina kun Photoscape avautuu, siihen tulee ensimmäiseksi tällainen näkymä, josta voi valita tarvitsemansa toiminnon. Meidän tapauksessamme se on tämä tulostusvaihtoehto. Klikkaamme sitä, jonka jälkeen avautuu tämä Photoscapen työskentelynäkymä. Vasemmalla on sitten ruutu, jossa ovat kansiot ja ruutujen alapuolella valitun kansion tiedostot. Minulla on nyt tällainen oma joulukortti 2012 kansio, mutta sinun tapauksessasi, kun olet ladannut korttipohjan postikortit kansiostani, ne tulevat ladatut tiedostot kansioon Windowsissa, jos et ole tehnyt mitään muutoksia. Kuten näet tässä näkymässä, olen jo tehnyt asetuksia siten, että ne ovat valmiina 4 korttia varten. Näin säästämme aikaa. Ja täällä oikealla sitten ovat nämä tulostuksen säätövaihtoehdot. Tulostimen asetukset painiketta painamalla tulee esille tulostimen keskusteluikkuna, josta voi valita tarvittavan arkin, sen koon. Mutta tässä tapauksessa tämä A4 käy vallan mainiosti. Jotta näitä varsinaisia säätöjä päästään tekemään, niin tulee olla valittuna tämä miniatyyri välilehti. Ja siellä sitten näemme, että 2 riviä ja 2 saraketta on valittu ja arkille 4 kuvaa. Kuvien väliä voi tietysti sitten pienentää, jos tuntuu siltä, että saksikäsi ei vapise. Sitten on hyvä vielä valita tämä kuvan automaattikääntö, jotta ne tulevat oikealla tavalla paperille, eli oikein päin. Jotkin tulostimet sitten tukevat kaksipuolista tulostusta, mutta jos tämä tapahtuu käsin, niin sitten pitää vähän harjoitella, että nämä kuvien kortin kuvapuoli ja osoitepuoli täsmäävät, eli ovat niin kuin oikein päin. No sitten itse asiaan. Otamme täältä tiedostoruudusta kortin siten, että menemme hiiren osoittimella sen kohdalle, painamme ykköspainekkeen alas ja pidämme sitä alhaalla niin kauan, että tämä kortti on tässä sille varatulle alueella ja vapautamme hiiren painikkeen. Näin se kortti tuli tänne. Sitten toistamme tämän toiminnon vielä 3 kertaa, jolloin meillä on kaikki 4 korttia kuvapuoli esillä tässä arkilla.
Tämän jälkeen vedämme osoitepuolet tähän samaan paikkaan arkille ja näin alkaa toinen sivu rakentua. Näin. Ja nyt kun painamme tätä tulostuspainiketta täältä oikealta, niin tulostus keskusteluikkuna aukeaa. Jos tässä nyt tapahtuu tämä tulostus tai siis syöttö manuaalisesti, niin sitten täytyy valita täältä yksi sivu kerrallaan. Eli tässä tapauksessa ensin tulostetaan ykkössivu ja käännetään se paperi ja sitten vasta tulostetaan toinen sivu. Jos se tapahtuu automaattisesti, niin silloinhan nämä molemmat sivut voi tulostaa yhtä aikaa. No niin, sitten vaan nappulaa painamalla ja homma lähtee käyntiin. Toivon nyt sitten, että mahdollisimman moni alkaa tulostelemaan kortteja käyttäen joko näitä minun suunnittelemia postikortteja taikka sitten omia kuviaan, piirtämiään tai valokuvia, tai sitten voi jopa katsoa, jos löytäisi rojaltivapaita kuvia netistä. Siellä minun postikortti kansiossa on muitakin joulukorttivaihtoehtoja, niitä voi käyttää. Ja joissakin on mahdollista laittaa kuvan etupuolelle terveisensä. Tämän videossa olevan kortin kohdalla se ei ole mahdollista. Eli sitä on käytettävä tällaisenään. Takapuolelle toki voi kirjoittaa terveisensä siinäkin tapauksessa, että joutuu käyttämään pelkkää paperia. Jos paperia joutuu käyttämään, niin kaksipuolinen tulostus ei kannata, koska paperi on niin ohutta, että se päästää läpi mustetta puolelta toiselle. No, kiitos, että katsoit tämän videon. Oikein rauhallista joulua.